sitten, jos oliko meillä jotain infoa sen. 5 seconds. Kontti pehmen. The diffuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Artificial mounted. Tunnelissa. Kontti. Then I'll search it. Greetings. Activator. Take it, boy. Bomb diffusion. Hyvä. Se oli taas hieno rutti. Hyvä. Katsotaan tuolla. Taisilla. Katsi on tyhjä. Tämä on kyllä hyvin päin.